keskiviikkokaikille Jyrki Ohjelman ystäville. Tätä päivää te olette varmasti hartaasti odottaneet, ainakin jos teille putoaa seuraavat bändit, nimittäin Apulanta ja tietenkin Non Huonot. Hän ovat tunnetusti yhdistäneet voimansa ja tänään puhutaan muun muassa tämän näköisestä julkaisusta. Kuinka sattuikaan pojat on siinä odottelemassa? Katsotaan kuitenkin mitä muuta tänään on luvassa, sit vähän jubailla. Semmoinen päivä on sitten tänään luvassa. Niin, tässä on nyt sitten Toni Apulanta-orkesterista. Tervetuloa Jyrki. Terve. Kiivonen Hertsen Don Huonot-orkesterista. Tervetuloa Jyrki. Mitä kuuluu? Kaikki on ihan ok. Te olette koko päivän nyt rakennellut. Kuinka paljon tuohon nyt meni ekstra, kun kaksi bändiä nyt tuohon rakentelupuolelle? Koko päivän rakentanut. Onko se niinku paljon vaikeampaa kuin Apulannalla yksinä? Tai Don Huonot? Varmasti. Toisessa päivänä tuli ne kolme rekkaa tuohon pihalle. Nyt tässä vuorotta 2,5 päivää huuhkinut, että kyllähän siinä on rakentamista. Ootsä tänään yhtään mustasukkainen, teillä on jopa 5 kitaraa yhtä aikaa Suomessa, joudut vähän antaa tilaa ilmeisesti. Katsotaan mitä siinä käy. Niin. Jees. No, me katsotaan tähän väliin, kun nää rupeaa kirjoittelemaan päähän jotain. Ei tossa voi muuten mennä sekaisin, toi on tinneritussi. Niin, katsotaan Alice in Chains ja sitten tänään tulee ainakin 2 biisiä näiltä yhdessä. Alright, nyt tulee sitten live-musiikkia, siitä pitää tietenkin huolen Apulanta sekä Don Huonot. Isot aplodit, pääkallo kiitää!
Kiitos eli kiitti, pojat. Hienoa soittaa varsinaisia pääkallokiittejä. Kymppi vetoo muuten, niin Tuukolla ainakin hiki. Mies riehuu. Mies riehuu muutenkin, nimittäin nyt katsotaan Apulantaa 0010 ja siellä se tukkuvasta riehuukin. Siitotappaa, hieno video. Tervetuloa muuten Kallekin Suomeen vielä tervetulleeksi toivottanut. Tervetuloa. Kiva, kun pääsit tulee. Niin, tämmönen on julkaisu ja kaikki varmaan tietää jo tässä vaiheessa, että teillä on yhteistä nyt sitten ton Apulannan kanssa. Kuinka pitkälle tämä yhteistyö on menossa? Ainakin rundiikin ilmeisesti tulossa jossain vaiheessa. Joo, yli huomenna lähdetään kiertueelle. Huomenna ollaan vielä Lista Top 40 ohjelmassa TV1. En mä tiedä semmoista ohjelmaa. Niin, toivottavasti saadaan jossain vaiheessa noin teidän keikka. Päivämäärät sitten tuohon ruutuun, niin voi sitten jengi etsiä teille. Niin, kerro sitten vähän tästä EP:stä. Toni, onko hyvä? Onhan se. Tai siis no, mikä on hyvä? Mikä on hyvä? Kyllä se on hyvä. Mutta mä haluan kertoa tässä vaiheessa anekdoottina ihan semmosen. Tai no en mä sanokaan mitään. Okei. Okay. Mä kuulin tän nelosbiisin Vivala Torre Molinos, niin ei yhtään tullut mieleen, että nyt tois nää bändit. Mistä tämmönen idea? Tämähän on ihan selkeä tää Eurotekno dansikuppa. Ei pidä paikkaansa. Se on lähinnä sellainen kun nythän on kaiken maailman Ibizat sun muut ja ihmiset luulee, että se on jotenkin kova paikka, niin me haluttiin sitten kuitenkin tehdä tämmönen vähän kantaa ottavampi kappale. Että mihin maailma on menossa? Aivan. Tehän olette kaksi Suomen ihan selkeästi suurinta bändiä. Onks nyt semmonen tilanne, että nyt on niin kuin kumpikin bändi on tavoittanut sen, mitä on halunnut ja nyt kannattaa sitten etsiä uusia keinoja, esimerkiksi lyöttäytyä yhtään? No ei oikeastaan. Kysymys on siitä, että kummatkin bändit on viime vuosina tehnyt paljon yksikseen kiertueita ja meillä tulee 10 vuotta nyt täyteen ja sen kunniaksi niin kysyttiin sitten noita punkkareita, jos ne lähtee beesiin. Aivan. Teillä on sitten ihan pelkkänä Don Juanona tullut kokoelman levy ja sitten videokin. Joo, tai oikeastaan ylihuomenna ilmestyy. Aivan. Miten valittiin siihen biisit? Siinä on kaksi lättyä, eli hirveästi biisejä. No joo, siinä on pääperiaatteena, että kakkoslevyllä on B-puoli ja single B-puoli ja semmosia muita biisejä, mitä albumeilla ei ollut. Ja sitten ykkösellä on niin sanottuja hittibiisejä, joita Apulantakin veivaa meidän kanssa. Niin. Entä sitten Apulannan tommoset omat tulevaisuuden suunnitelmat? Onko englanninkielistä musiikkia lopultakin tulossa? Ei ole, mutta nyt kysyit kuule sellaisen kysymyksen. Et kysynyt pahasti, vaan oikein hyvästi. 3. joulukuuta sinne kaikkiin koteihin ja pukinkontteihin terveisiä, että olisi tämmönen single-julkaisu. Joka kulkee nimellä Käännä se pois. 2 todella hienoa singleä. Tää rupee muuten menemään. Älä nyt selitä siellä. Kaksi singleä. Siis niinhän on siis niinku eri P-puolilla, eli 2 täysin erilaista versiota. Kannattaa hankkia sinne. Tää on itse asiassa sivuseikka. Tämä on sivuseikka. Heitä Kalle, tänään on sitten teidän paneella mahdollisuus saada tuota teidän multivideoa sekä CD:tä. Haluatko keksiä jonkun oivan kysymyksen, niin jengi voi ruveta etsiä sitten vastauksia. Että mitenkä kolmelle lähtisi tuo video? No joo, semmonen tosi vaikea kysymys voisi olla, että vaikka monta vuotta mä oon ollut kasassa. Okei, jos tiedät kotona vastauksen, kuinka monta vuotta Don Huonot on ollut kasassa, ehkä voit vielä veikata, kuinka paljon vielä eteenpäin ainakin saman verran, niin voit tänään voittaa sitten tommosen myyntivideon sekä sitten tuon uuden kokoelmalevyn, joten kannattaa nyt sitten ruveta jo etsimään niitä vastauksia vaikka internetistä. Niin, me lähdetään nyt mainoskatkelu, mutta sen jälkeen soittaa sitten vielä toisen kappaleen, eikä näin. Joo. Mikäs sen nimi oli? Vapaata pudotusta. Vapaata pudotusta. Nyt lähdetään Vapaalle pudotuksen mainoskatkoleen. Perkele, me ollaanhan täällä. No Matters ja Black or White, mies kuitenkin itse ravaa vähän väliä vaihtamassa Jonsan väriä. Nämä eivät ravaa, mitä nyt tulee tämmöstä vapaata pudotusta. Olkaa hyvät. Iso taapuoli! Juhlittaa.
missä nuoruus teko syynä on helppo hairauttaa. Viiden aikaan aamulla tietää, mitä niissä lauluissa kerrotaan. Joja sataa taas, kaatamalla vaan, eikä taivas tahdo lopettaa. Batterit ovat melkein loppuneet. Joku lähti liian aikaisin, juhlat olisivat vielä kauan jatkuneet. Sivua on aina helppo kääntää, vaikeampaa sille uutta kirjoittaa. Joja sataa taas, kaatamalla vaan. Se haittaa ollenkaan. Vapaata pudotusta päinvastaas tarjoaa. Sata taas, kaatamalla vaan, eikä se haittaa ollenkaan. Vapaata pudotusta, päivästäs tarjoaan. Armaata pilvimattoa, ei pilkka lusta aurinkosta. Vapaata pudotusta, päivätä tarjoaan. Vapaata pudotusta, tää on ilman laskuvarjoa. Pa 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 pa. Bye.